Soitit? Okei. Okay. Se oli hirmu kiva ihminen se, joka osti karan, se äiti. Tuntui mukavalta ja selkeät sävelet. Ja tyttö oli tosi innostunut siitä hevosesta. Tyttö oli 18-19 arvio. 180 senttiä pitkä ja meni ihan pirun hyvin. Kaikki on, totta kai. No, mä kuvaan nyt, niin ei voi oikein perheasiat. Joo. Noniin. Oot sä tulossa tänään tänne vai koska? Okei, selvä. Okei. Noniin, hyvä, moi. Essi Hattanaisen tulos 4 virhepistettä.